jatkaa taistelua. Tekisi yhden snookerin ja saattaa sen jälkeen tehdä toisenkin. Ja se mikä tässä tietysti on hyvää, kun Davis viivyttää loppuratkaisua tässä ottelussa. Hän pyrkii sillä tavoin tietysti psyykkaamaan vastustajaa ja vastustajahan on päässyt hyvinkin pussitusten makuun tässä ensimmäisten freimin aikana. Saada tätä edes hieman pois tolaltaan. No eihän tässä tietysti kukaan pois tolaltaan mene, mutta kuitenkin häiritä vastustajansa. Ja tietysti yllätykset tähänkin lajiin kuuluvat. Ja täällä on jo tänään pelattu otteluita. Eli nämä ovat päivän toisen jakson otteluita, joita nyt seurataan. Jahas, nyt on pakkopussitus sitten tiedossa, mutta ei mikään hassumpi lyönti. Mustaa vaan. Ilman muuta pakko lyödä mustaa tässä tilanteessa. Niin, täällä koettiin aika monen ylläri jo. Katsotaanpa nyt nuo lohkot oikein vielä.